Me ollaan menossa varettaan pöytää, koska täällä pidetään lanit. Käydään varettaan yksi pöytä. Mentiin automiittiin, mut kaikki oli kerennyt jo lähtee himaa. Tuu tänne asti, lähdetäänkö takas? Lähdetään takas pelaamaan Minecraftia. Tässä on Kianellin tehoputki. Ei, ja Jusulla on Bojanni. Me sulla ja mulla on Rode. Me ollaan parempi. Toi näyttää sellaista likainen, se ei käy suihkusta sun mitään. Hyvää päivää! Mä kelasin silloin laneilla, että mä kuvaan, aina kun me ollaan selvinpäin jotain. En kuvannut mitään, mut oli ihan ok lanit, kaikki kusi mitä piti tehdä. Pelattiin Minecrafti läpi, siinä onnistuttiin. Ja deränkkäsin CSS:ssä. Täällä on joku +24. Mä toin linnut tähän parvekkeelle päivällä chillaa. Pieni retardi. Miettikää, jos teillä olisi tämmönen koira. Olisi aika kringe. Nyt tääkin on ihan siitepöly paskassa. Hyvä. Hyvä. Oi viikon ajissa. Ei 92. Täällä on tämmönen arsinskootteri. Juh! Ihan hyvä se on. Itseasiassa tässä ei ole kyllä mikään kiinni. Tää vaan on tämmönen. Oot väärässä. Tää on kiinni. Eipä oo. Ei ollutkaan. Ois voinut kuvitella, mut ei ollutkaan. Valot on ainoa asia, mikä tässä on tehty hyvin. Se on totta, nää on kiinni. Näkee ainakin hajaa pimeessä. Ja ne ei toimi. Seuraavaksi vuorossa, miten käynnistää skootteri ilman kiksiä? Mitäs tää nyt käynnistetään? Joku semmonen vähän turhempi ruuvari. Tää on hyvin pysynyt. Miten käynnistää skootterisi, jos kiksi ja startti on paska? Miten käynnistää skootteri, jos kelatuet ei ole vielä tullut? Tukihorros. Jumitaan kytkin. Jumitaan perseessä. Miten mä saan ton jumiin? Pakko kiristää sitä. Ainakin piti vielä hetken. Lähti hetkeksi käyntiin, sitten sammu. Lähti bensaletku irti. Ja se lähti, nyt mennään p***u äkkiä. Tossa ei p***u saa takajaa. En ite kyllä keulis. Siis syttyy. Keuli vaan ympäri ja se sitten tulee. Sammu. Ei. Uu, jipii. Se syttyy palamaan. Noniin. Täällä on metässä imuri ja putki löytyy. On taas aika avata mysteeripaketti. Mitä on mutsi donannut meille? Täällä on hyvää leipää, keksejä. Tuu täällä. Täällä on vaan ihan p***usti keksejä. Pieni pullo, tämmönen niinku ihan minipullo jakkaa, mut keksejä on saatana. Se on hyvä, ei tuu läskiksi, kun on vaan pieni pullo jakkaa onneksi. Täällä on tomaatteekin. Jumalauta! Tää loppuu vielä joka päivä paitsi viikonloppuisin 18.00 livestriimiä. Jos ei oo liveä siihen aikaan, niin sit sitä ei tuu. Mut jos on, niin sitten on. Tykkää videosta, tilaa kanava. Ja sit kuvattiin Ylen kanavalle semmonen video, missä niinku mulle annettiin random pari. Sitten mun piti käydä sen Instagramit ja YouTubet läpi ja sitten arvata, että mitä se vastasi johonkin tosi diippeihin kysymyksiin. Jusun lempihaju on paska. Aika selkeästi. Se oli aika läppä. Deskissä linkki.